Opettelin silloin elämään aika nuukasti. Sunnuntai-aamuisin yleisin harrastus oli mennä Keravan kaatopaikalle katsomaan, mitä käyttökelpoista siellä oli, tai sanoisinko korjauskelpoista. Keräsin sieltä kaikki huonekalut roskapönttöjä myöden. Ja aloin toimia siinä mielessä, että mulla on 10 000 tai 100 000 sellainen pääoma, jolla joku liiketoiminta voidaan aloittaa suhteellisen nopeasti. Ja no se tilaisuus tulikin sitten. Mä pääsin pieneen markkinatutkimustoimistoon lähinnä sen takia, että mulla oli aika hyvä myymään. Mä olin ensiksi siellä keskossa töissä ja ostin kaikilta suomalaisilta markkinatutkimustoimistoilta ja totesin, mikä niissä on hyvää ja mikä niissä on huonoa. Mä totesin, että kukaan niistä ei osaa tehdä kauppaa, siis tarjota ja tehdä räätälöityjä ratkaisuja, etc. etc. No mä olin siinä hyvä. Mä muistaakseni myin siellä firmassa suunnilleen saman verran kuin muut 5. Et jos ei siellä ollut töitä, niin mulla oli aina semmoinen, että hetkinen, nyt mä lähden ja mä tuun viikon päästä takaisin, mutta mulla on varmasti ainakin tarjouspyyntöjä, jos ei ole tilauksia. 2-3 vuotta mä siellä olin ja sitten tuli ryppy rakkauteen tämä omistaja, joka oli yli 60, oli päättänyt myydäkin sen firman mulle, mutta hän rakastui sitten sieltä toimistosta ja oikein sievää, mutta 30 vuotta nuorempaan naiseen ja elämä alkoi uudestaan. Jolloin mä totesin, että tämä juttu on nähty ja perustin taloustutkimuksen. Mä aloin miettiä, että ja millä keinoin oikeastaan markkinatutkimusalalla voi menestyä. Mä totesin, että todennäköisesti Suomessa ei ole tämän alan huippuosaamista, vaan aloin ihan aktiivisesti kiertelemään maailmaa. Ostin lipun New Yorkiin ja sovin palavereita sikäläisiin tutkimustoimistoihin ja esittäydyin, että olen täältä Ultima Thulesta ja tulin katsomaan teitä, että minkälaisia hommia te täällä teette. Jenkithän ovat avoimia ja eivät nähneet minussa mitään kilpailu-uhkaa eikä ollut mitään syytäkään. Näyttivät kaiken sen, mitä ymmärsin kysyä ja mitä ymmärsivät näyttää. Saman tein sitten Japaniin, Englantiin ja kaikkiin niihin maihin, joissa voisin kuvitella, että olisi tällaista osaamista. Haalin sieltä erilaisia ideoita ja huomasin kuitenkin, että Ruotsi on ehkä se lähin naapurimaana, jossa on helpoin käydä ja jossa ehkä kehitys on 5 vuotta edellä Suomea. Nyt puhutaan 80-luvun, 70-luvun taitteesta. Hankin sieltä sitten tämmöisiä henkilökohtaisia ystävyyssuhteita, jotka olivat samassa asemassa kuin minä. Korostan samassa asemassa kuin minä, jotka olivat 5 vuotta aikaisemmin ratkaisemassa niitä samoja ongelmia, jotka oli taloustutkimuksessa edessä. Mutta muilta oppiminen liittyy myös tässä samassa mielessä nuorkauppakamariin, koska sielläkin oli minua paljon vanhempia, kokeneempia yritysjohtajia, ennen kaikkea markkinointi-ihmisiä. Ja aloin verkostua kaikissa mahdollisissa tilanteissa sellaisten ihmisten kanssa, joiden elämänkokemus minua kiehtoi. Liityin yrittäjäjärjestöönkin ja sekin syy oli varmasti siinä, että halusin löytää sieltä henkilöitä, jotka olivat ehkä enemmän teollisuuden kanssa tekemisissä ja niin edespäin. Se jälkeenpäin voisi sanoa, että näiden ihmissuhteiden merkitys on kyllä erittäin suuri. En olisi varmaan menestynyt, jos minulla olisi ollut huomattavasti suppeampi joukko niitä ihmisiä, joita olen oppinut tuntemaan. En ole tavannut ainuttakaan sellaista ihmistä, joka ei olisi minua parempi jossain asiassa. Mutta näillä henkilösuhteilla, kontakteilla, suomalaisessa yhteiskunnassa on niin suuri merkitys ja ne on niin paljon parempi mahdollisuus kuin mielestäni missään muussa yhteiskunnassa, koska Suomi on tasa-arvoisin tai ainakin tasaisimmat mahdollisuudet nuorille ja muillekin ihmisille tarjoava yhteiskunta, mitä minä tiedän. Se johtuu siitä, että täällä ei paljon kysellä, että onko von, mutta suu tarkoittaa, että on linna vielä suvulla, von tarkoittaa vain, että on ihan samanlaisia ominaisuuksia kuin perunassa, eli parhaat osat on maan alla. Mutta tämä tasavertaisuus suomalaisessa yhteiskunnassa, joka johtuu siitä, että kaikille tarjotaan kohtuullisen tasalaatuista koulutusta. Ja myös varusmiespalvelu on sellainen poikkeama nykyyhteiskunnassa, että sekin tasaa näitä sosiaalieroja, tulonsiirrot. Ja kun ei ole tämmöistä vanhaa varallisuutta kovin monella suvulla, niin nämä taloudelliset edellytykset eivät juurikaan
estä menestymistä. Se on sitten, että sit kun jotkut ja meidän lapset, niin ne sanat minua inhoittaa. Kyllä tämä tarkoittaa, että meillä kaikilla tässä maassa on niin hyvät mahdollisuudet, että ei nyt niistä pitäisi kovin paljon marista. Ilman tätä määrätietoisuutta ei minunkaan kohdallani olisi moni asia tapahtunut. Vaikka äsken kuvasin, että siellä oli sattumaakin, niin sattumaa voi kyllä sitten poistaa ja tehdä jonkun asian todennäköisyyden paremmaksi ja valmentautumalla, hankkimalla niitä tietoja. Mä asetin jo silloin 10-vuotiaana varmaan tämmöisiä taloudellisia, olisiko näkyviä tavoitteita. Siinä vaiheessa, kun menin naimisiin, mä asetin tiettyjä tavoitteita. Siinä vaiheessa, kun mä perustin taloustutkimuksen, asetin tiettyjä tavoitteita. Siinä vaiheessa, kun mä ostin Keski-Uusimaan nimisen pienen kustannusyhtiön, asetin pieniä tavoitteita. Mutta kaiken kaikkiaan voisi sanoa, että menestyminen Suomessa on minun mielestäni verrattuna moneen muuhun maahan sittenkin helpompaa. Miksi? Suomessa on vakaa lainsäädäntö. Täällä ei tarvitse, sanoisiko, olla jotain, jotta joku asia hoituisi. Viranomaismentaliteetti on korkea, kaikkia kohdellaan kohtuullisen tasapuolisesti. Mahdollisuudet saada huoneistoja, alaisia, työtovereita, kaikki nämä on paljon helpompaa. Lainsäädäntö on ennen kaikkea ennalta arvattavissa. Ja Suomi maana nauttii kyllä arvostusta, jos ajattelee, että tuote tai palvelu viedään ulkomaille. Jos sanoo, että täällä on vaikea menestyä, niin sitten se voi vain vastata, että todennäköisesti se on muualla vielä vaikeampaa. Mutta ahkeruutta, ilman sitä mä en ole nähnyt pitkäaikaista menestymistä niiden asiakkaiden keskuudessa, joita mä olen palvella ainuttakaan. Ja ahkeruudella voi kyllä aika paljon kompensoida, koska tämä oppimiskäyrä kasvaa nopeammin ja sitä kautta oikeiden ja väärien ratkaisujen suhde paranee kaiken aikaa. Ja jos on vielä fiksumpi, niin lisää siihen muiden verkostuneessa yhteisössä olevien vastaavassa tilanteessa olevat aikaisemmat kokemukset, niin kyllä sitä menestymistäkin vääjäämättä seuraa. Mutta Mielenkiintoinen tarina, varmasti opittiin sitä paljon. Puhuit onnistumisista. Mikä on sun yrittäjäuran suurin epäonnistuminen? Riskiä ei pidä ottaa enempää kuin sitä voi sietää niin, että se realisoituu. Riskit pitää pilkkoa erillisiin. Niitä voi olla tietysti useita, mutta yhtä sellaista riskiä, joka tuhoaa kaiken, ei koskaan saa ottaa. Aina pitää tavallaan reservejä. Minulla on ollut liiketoiminnan vararahastona kiinteistösijoittaminen, jonka varassa tietysti sit voi jonkin verran riskiä ottaakin. Epäonnistumisia. No niitähän ei tietenkään mielellään muista, mutta semmoista jotkut tällaiset yhtiöt, joissa mä oon ollut vähemmistöosakkaana, pahimmat on joutuneet maksuvalmiusongelmiin, menneet konkkaan. Mutta mulla on ollut niin pieni panos, ettei se nyt ole sinänsä vaikuttanut oikeastaan ratkaisuun. Joitain sellaisia kauppoja mä oon jättänyt tekemättä, jotka jälkeenpäin ovat osoittautuneet vääriksi ratkaisuksi, mutta sitten ehkä voisi sanoa näin, että en myöskään myynyt Nokiaa silloin, kun se oli siinä kurssissa, mitä se nyt 10 kertaa nykykurssi oli. Kuinka sä asennoidut epäonnistumisiin ylipäätänsä? Mä oon miettinyt sitä ja suomalaisyhteiskunnassa johtaja, esimies, ei oikeastaan kovin usein toimi sillä lailla, kun minun tavoitetasoni on. Jääkiekkovalmentajat on ehkä sellainen ammattiryhmä, jotka toimii juuri niin kuin minun mielestä pitääkin, tai urheiluvalmentajat. Niillä on selkeä tavoite saada valmennettava menestymään. Niillä on osaamista, ne on tavoitehakuisia, ne on vaativia. Ehkä voisi sanoa näin, että suomalainen esimies on harvoin valmentautunut johtamaan. Toivoo enemmän kuin tekee. Eero, sä oot lehtimies. Millaisena sä näet lehtimainonnan tulevaisuuden? No, sanomalehti on käyttöliittymänä ylivertainen, mutta sitten tulee tällaisia asioita, joissa se on huono.
jos sä tiedät, että sä haluat ostaa Audi 100-sen Avant-mallisen, oot valmis maksaa siitä 2 000 €, niin sä lyöt sen reunaehdot tietokoneeseen ja ne hakee kaikki, jotka tällä hetkellä on myynnissä. Ja jos haluat vielä tietää, mitkä kaupat on tehty ja mihinkä hintaan, niin nekin voi löytyä. Eli hakutilanteessa tietokoneet syö sanomalehtibisnestä, mutta vastaavasti sitten innovatiivisia ratkaisuja tulee joka päivä. Ja jos mä liikun ulkomailla, niin mä ostan ja kerään sanomalehtiä, mä otan niitä talteen, katson taittoa, katson erilaisia konsepteja. Pyrin yhdistelemään erilaisia. No joo, nyt muistuu mieleen mun suurin moka lehtialalla. Oli oikeastaan tällainen tilanne, että mä olin siellä Ruotsissa ja mä näin tämmöisen lehden kuin Kuulobörssen. Se oli helvetimoinen määrä ilmoituksia, pieniä rivi-ilmoituksia. Ne oli ilmaisia. Ja mä aloin sitten räknäämään, varmaan menin siihen 4D-luokan hytissä Siljalainen tai Viikingin pohjakerroksessa räknäämään, miten helvetin tämä voi olla mahdollista. Mä ajattelin, että Ruotsin valtio on taas antanut jollekin työllistämistukea, että se saa julkaista lehteä. Enkä mä tajunnut sitä ollenkaan, mutta ei sitä tajunnut meidän muukaan organisaatiot. Jos sä saat aina 30 000 ilmoitusta lehteen ilmaisiksi, ja sitten se irtonumero maksoi 20 kruunua tai jotain ihan sikamega hinta, 10-20 kertaa enemmän kuin Expressen. Niin se, joka on pannut sen ilmoituksen, niin menee katsoa, että onko se mun ilmoitus siellä ja ostaa se irtonumero, koska se on muuten mahdollista. Ja siinä vaiheessa mun olisi pitänyt perustaa se lehti, ja sen perusti lentäjä Ari Ahola, joka myi sen 100 miljoonalla muistaakseni vanhalla markoilla sanoma-osakeyhtiölle, ja varmaan lentelee suihkarilla tällä. Voisi ajatella tällä tavalla, että epäonnistumisia ei ole pelkästään ne väärät valinnat, vaan tekemättä. No henkilövalinnoissa syntyy, se on ehkä kaikista haasteellisin, koska vaikka sä tiedät ihmisen, niin jos sä pannaan uuteen ympäristöön, niin voi olla, että se ei enää menesty. Ja silloin pitäisi olla oikeastaan rohkeutta pohtia riittävää, jos mitä se asian suhteen tehdä. Ammattitestaajat sanoo, että jos se valitsee 10-6 perfekt, niin se on hyvä saavutus. Olen tyytyväinen, jos puolet osuisi oikein. Henkilövalinnat asiantuntijaorganisaatioissa on hirveän haasteellisia. Ja niissä tulee myös sitten sellaisia, että antaa asian olla, koska ne on ikäviä hoitaa. Siirrät huomiseen, ylihuomiseen, seuraavaan viikkoon, jopa vuotta. Täällä on paljon yrittäjiä, jotka varmasti mainostaa myöskin paljon. Mihin sun mielestä erityisesti tulisi mainostaa ja kiinnittää huomiota, että saa sitä kauppaa ja tulosta? Kyllä se ansaintalogiikka pitäisi oikeastaan miettiä, eli millä tavoin tehdään rahaa. Jos mainonta auttaa siihen, niin sitten ehkä ollaan osa-alueella, mutta jos myynti auttaa, niin sitten tehdään myyntiä ilman mainontaa. Kyllä tämän ansaintalogiikan kehittäminen kokonaisuutena on se osa-alue, jossa valtaosa ihan pienimmistä yrittäjistä yrittää ratkaista sen tekemällä pitkää päivää. Siis alentamalla yksikköhintaa, tekemällä 15-tuntista päivää, jolloin pienempikin hinta per leikattu tukka riittää elämiseen. Ja, mutta joka Vidal Sassoon Englannissa teki sitten vähän hiinipää hommaa ja myi siinä sitten ylihintaista pesuainettakin aika monelle asiakkaalle. Tämän ansaintalogiikan rakentaminen on mun mielestä ensimmäinen vaihe. Jos siihen sisältyy mainonta, niin se on vaikea osa-alue, se on yksi vaikeimmista osa-alueista. Ja pohtia, että miten sen asian ratkaisee. Useimmissa tapauksissa kannattaa seurata, mitä muut tällä samalla alalla ovat tehneet. Jos ei se ole Suomesta mahdollista kopioida, niin sitten kopioi sen muualta. Mutta ei ole mielestäni semmoista yksinkertaista ainoa ratkaisua muuta kuin paneutua siihen asiaan. Puhutaan pikkusen politiikkaa. Mitä sun mielestä tarkoittaa oikeudenmukainen verotus? Älä noin vaikeita kysymyksiä. No mä kerron tässä, mä just tuossa jouduin vastaamaan tähän asiaan liittyvään kysymykseen, en tässä voi sitä sanoakaan, mutta otetaan tämmöinen lähtökohta, joka koskee nyt yrittäjiä. Mä olin edellisen kerran, kun tätä nykyistä osinko- ja pääomaverouudistusta rukattiin, niin Suomen yrittäjien puheenjohtajan Eero Heinäluoman kanssa moneen otteeseen
vaihtamaan mielipiteitä ja meistä tuli niin hyvät kaverit, että kun viime eduskunta päättyi, niin Eero oli sitten mun saunassa, enkä mä mennyt sitä himaa saada lähtemäänkään. Ja voi olla, että Eero on seuraava valtiovarainministeri, minä en ole. Mutta pani merkille, että kokoomuksen puheenjohtaja sanoi, että verotuksen pitää olla oikeudenmukaista, ja sitten vähän tarkemmin niin ymmärsin, että samoista tai eri tulolähteistä veroprosentin pitää olla yhtä suuri. Että jos palkkaverotuksen keskimääräinen pidätys on 30% veroa, niin se pitää olla osingoista ja vuokratuloista ja niin edespäin. No, palkkaan Suomessa sisältyy työpalkkaan oikeus saada työeläkettä niin kauan kuin henki pihisee sen jälkeen, kun työura on lopetettu keskimäärin 21 vuotta Suomessa. Jos tämä summa, joka on siis täysin sidoksissa siihen, että olette tehneet ansiotyötä ja maksettu siitä, maksaneet veroa, niin siitä on myös työnantajat ja itse maksaneet työeläkemaksua, niin lasketaanko tämä työeläke siihen kantasummaan mukaan? Lasketaanko se, että työsuhteeseen sisältyy myös työkyvyttömyysvakuutus tai työn menetysmahdollisuuden kompensaatio eli ansiosidonnainen työttömyysturva? Tai lasketaanko siihen mukaan yhtä sun toista sairausajan palkkaa, jonka johdosta tämän oikeudenmukaisuuden arviointi on kyllä ihan toista verrattuna vielä siihen, että sä voit menettää kokonaisen osakepääoman. Useimmiten siihen sisältyy, jos on pieni yrittäjä, jos on menee firman konkkaan, niin myös tulevaisuuden mahdollisuuksien rajoittuminen siten, että luottokelpoisuuden kanssa voi olla ongelmia, etc. Ei ole olemassa sellaista absoluuttista mittaria, mauseria, jolla voisi sanoa, mikä on oikeudenmukainen verotus. Jos sitten katsotaan, mitä suomalainen yhteiskunta tällä hetkellä lähtee, että ottaako ne riskejä vai paneeko ne 1,5% korolla säästöpankkiin rahansa, niin näköjään on mieluummin ottaa sen 1,5% alle inflaation olevan tuoton, kun ottaisi sitä riskiä liiketoiminnassa. Suomalainen yhteisö, koko kansakunta, vaan ei voi menestyä, ellei meillä joka päivä vähän enemmän pääomaa käytettävissä kuin edellisenä vuonna ja edellisen vuoden vastaavaan päivään verrattuna ehkä 2%, jotta suomalaista työtä voitaisiin myydä kansainvälismarkkinoilla kilpailukykyiseen hintaan. Muuten tässä vähitellen sitten työttömyys lisääntyy, jolloin verokanta nousee, blää blää. Tämä on pitkä asia ja voisi sanoa, että eduskunnassa on vaikea löytää 10 ihmistä, joka olisi halukas edes keskustelemaan tästä asiasta. Vaan palkansaajan näkökulma on se, että pääoma on mustassa jäätesäkissä ja kun sinne tarpeessa vaan työntää kättä, niin kyllä sieltä sitä riittää. Sä kehuit paljon suomalaista yhteiskuntaa, nostit hyviä asioita esiin, mutta mitä sä muuttaisit, jos nyt Eero Lehti saisi olla hetken diktaattori? Niin no se silloin alkaisi kyllä tapahtua. No ensimmäiseksi, toivottavasti täällä pääsee ehiin nahoin himaan asti. Mä panisin opiskeluajan siten, että se olisi vastikkeellista. Eli sä saat opintolainaa tai tukea suorituksiin sidottuna. Ja tämä iänikuinen lorviminen lopetettaisiin. Ja ylioppilastutkinto olisi suoraan paperi, jolla mennään siihen tiedekorkeakouluun, jonka halutaan. Eli pääsykokeet veke ja sen dokumenttina siitä tällainen. Tämmöisen sain tässä yhteismitallisessa tutkimuksessa ja tässä mä voin ja nyt mä tuun tänne, jos tällä paperilla pääsee. Jolloin tämä 3 vuotta supistuu heti tässä hoiperteluajassa ja sitten kun vielä tätä opiskelutahtiakin pantaisiin vähän tiukemmalle, niin tämä työeläkkeen problematiikka olisi ainakin 5-10 vuodessa katettu. Ja kyllä mä sitten pitäisin niitä varusmiespalveluun, vaikka ne siellä maailman pullaa itkeäkin, ei se sossussakaan tai siellä sotilaskodissakaan jää huono ole. Ei sieltä nyt ihan pelkällä mielenilmaisulla kotia pääsisi. Mä sanon tämän siinä mielessä, että en mä voi kuvitella, että meillä työnottoon uskalletaan juurikaan ottaa ihmisiä, jotka eivät ole suorittaneet varusmiespalvelua. Varsinkin jos ovat keskeyttäneet muusta kuin fyysisestä puutteesta. Se on niin suuri riski työnantajalle tällainen aines, joka aiheuttaa erilaisia ongelmia. Niitä vältetään niin kauan kuin parempaa aineista on tarjolla. Ja tämän seurauksena moni nuori, ennen kaikkea tietysti mies, henkilö joutuu sellaiseen riskiin, että hän syrjäytyy pysyvästi työelämästä. Ja se on mun mielestä tämän yhteiskunnan suurin tämänhetkinen heikkous.
sen koko työttömyysvakuutusjärjestelmän muuttaisi amerikkalaiseen järjestelmään, joka lähtee siitä, että sun on otettava työtä vastaan. Jos et ota, niin sit saa tulla ihan niin kuin itse lystää toimeen. Mutta jos sä saat siitä $5 tai $3, niin yhteiskunta antaa ilolla sen, mitä tarvitaan, joka on ehkä se normi $10 tunti. Mutta sun on tehtävä töitä, jolloin sä oot työyhteisössä, sä oot sosiaalisesti kiinnittynyt yhteiskuntaan, sulla on mahdollisuus kehittää ammattitaitoa ja sä koet itse asiassa tarpeellisesti verrattuna siihen, että tämä on-off, sä oot työmarkkinoilla tekemässä töitä tai työttömyys. Ja varsinkin jos sitä työttömyyttä jatkuu sitten 2-3 vuotta, niin sä oot kyllä melkein pysyvästi menetetty mahdollisuus. No näin mä hoitaisin aamupäivällä. Sitten mä muuttaisin tätä pääomaverotusta niin, että se olisi kannustava. Mä ottaisin avoir fiscal, vaikka tuota sieltä tulisi Brysselin herrat mua vähän niin kuin kärvistelemäänkin, niin mä ottaisin kannustavamman yritys- ja pääomaverokannan niin, että täällä kannattaa kasvattaa firmaa ja ottaa lisää väkeä töihin. Mä muuttaisin irtisanomissuojan Tanskan mallin Flexity Security Systems, jossa on puoli ja toisin kevyt irtisanomisprosessi, mutta työttömät hoidetaan alussa erittäin korkealla työttömyysturvalla, mutta aktiivisella työvoimapolitiikalla takaisin työelämään. No tässä olisi, kello olisi varmaan 12 vuotta. Mä voisin kysyä tähän väliin tämmöinen kysymys, sä oot kasvattanut hyvin näitä firmoja. Kuinka Suomeen saataisiin lisää kasvuyrityksiä? Heti kun muutetaan niin, että kasvu on järkevää. Nythän ollaan oikeastaan semmoisessa verotuksessa, että kyllä mäkin huomaan, että en mä nyt näitä liiketoimintoja niin viittisi niin hirveästi kasvattaa, mutta tätä kiinteistömassaa kyllä. Mä oon joskus naureskelleen saanut, että elämässä pitää pystyä saamaan 5 asiaa saman aikaan toteuttamaan. Ei ole alaisia. Ei ole asiakkaita, on rahaa, on aikaa ja on kivaa. Näistä 2-3 yleensä saa aika nopeasti, niin sitten nämä 2-5 tökkii. Kiinteistöpuolella nämä 5 on aika helposti loppujen lopuksi saatavissa. Tarvii olla yksi isännöitsijä ja senkin voi ostaa ja sen voi silloin vaihtaa, se ei ole avainen. Asiakkaita, okei, kyllä sulla on vuokralaisia, mutta yleensä jos sulla on oikeat kohteista, niin se ei ole kovin suuri ongelma. Ja kiinteistöbisnes tuottaa kyllä, mä katsoin viime vuoden salkkun jo 13%, ja se on mun mielestä erittäin hyvä tuotto sillä riskitasolla, joka se sisältää. Mutta jos yritysverotusta muutettaisiin, että siellä olisi lineaarinen yli 90 tonnin osinkotulojen verotuskin olisi ala avoir fiscal järjestelmä, niin silloin alkaisin katsoa, että kannattaako ottaa riskiä. Nyt riski on hinnoiteltu liian korkeaksi, jolloin sä toimit varmalla alueella, jotka otat riskiä. Ei synny kasvua. Paremminkin sä käytät aika siihen, että sä alennat kustannuksia. Ja kun mulle tulee nuoria kauppatieteen maistereita töihin, niin mä kysyn aina tämmöisen peryttelykysymyksen. No kun sä oot nyt tullut sieltä hankkeneita tai Aalto-yliopistosta tai kauppakorkeasta, niin kerropa nyt mulle, että mitä sä tekisit, jos firman käyttökate pitää euromääräisesti ne 2-kertaista. Mä en alkaa heti, että mä lisäisin markkinointipanostusta ja kasvattaisin firmaa. Mä mietinpä tämmöistä vaihtoehtoa, että kun 90% kuitenkin on siis ulkopuolisia tuotannontekijöitä, joista maksetaan, niin jos ostaisit 11% halvemmalla, kumpi on helpompi ostaa halvemmalla vai lisätä liikevaihto 2-kertaisesti? Ne alkaa hiffata, että tällä säästämisellä on kyllä uskomaton vipuvaikutus, koska se on yleensä pysyvää.